nämä palvelut pitäisi pystyä järjellisesti tekemään ja tuottamaan kunnissa. Koska jos ne ihmiset jätetään yksin, niin siitä ei myöskään seuraa kovin kaunista katseltavaa. Ja minä väitän kyllä, että aika monen tavallisen palkansaajan niin kuin tavallaan asennoituminen tähän hyvinvointiyhteiskuntaan muuttuu vähän toisenlaiseksi, kun hän katselee sitä omaa tilannettaan, että hänen verotuksensa voi käytännössä kiristyä kunnallisverotuksen kiristymisen johdosta ja samaan aikaisesti hänen pitää ottaa vastaan palvelujen leikkauksia. Päivähoito, kouluryhmien kokojen suurentumista, terveyskeskusten sulkemista ja niin poispäin. Eli tähän kuntapolitiikkaan olemme vahvasti tuolla eduskunnassa puuttuneet. Ja nyt näitä muutamia mainintoja tästä meidän vaihtoehdostamme sosiaali- ja terveydenhuollon sekä opetustoimen valtionosuuksiin, perusväylänpitoon ja joukkoliikenteeseen ja sitten tähän työvoimapolitiikkaan ihan runsaan lisäyksen. Sosiaalisen oikeudenmukaisuuden lisäämiseksi ja köyhyyden poistamiseksi työmarkkinatuen korottamista, eläkkeensaajien asumislisän korottamista, yleisen asumislisän korottamista ja nämä ovat vain poimintoja siis. Ja sitten kun meille sanotaan, että no ne demarit haluaa tuhlata kaikki rahat nyt tämmöisiin aivan toisarvoisiin asioihin, niin ei pidä paikkaansa. Ei kerta kaikkiaan pidä paikkaansa. Tämä porukka on se, joka on maan taloutta ja työllisyyttä hoitanut viimeisten vuosien aikana muuten kaikkein vastuullisimmin. Kerännyt sitä kassaa, jota nyt hupuloidaan näihin veronkevennyksiin, ylimitoitettuihin veronkevennyksiin.